Mä voisin kertoa Tupekonista, minkälaista siellä oli olla lavalla ja päkkärillä. Mä voisin paljastaa, mitä mä siellä näin ja kuulin. Tai sit mä voisin jotenkin hehkutella sitä, että mitä kaikkea siellä pääsi oppiin taitavammalta tubettajilta. Ja voisin mä kertoa niistä afterpartyistakin, koska siellä oli aika mukavaa. Mutta sen sijaan mä ajattelin viedä teidät jonnekin ihan muualle. Jos kuvittelit, että Tupekon Awardsin palkinnot on jostain Kiinan halpa verkkokaupassa tilattu, niin olet niin väärässä. Nyt tulee kierteitä. Vai että? Onpa kiehtovaa. Tää on melkein kuin hydraulikpress. Vähän niinku, kyllä. Mut hidastettuna ja manuaalisesti. Niin. Ja ei puristeta mitään. Sen vaan halusin sanoa, että on se upeeta, kun porukka tekee yhdessä, että saadaan aikaiseksi hieno tapahtuma. Tupekon liput tulee tällä viikolla myyntiin. Nähdään Tupekonissa 2019. Moi!